Moikka kaikki ja tervetuloa mun kanavalle. Mä oon siis MC Räpätäti. Word up, y'all. Ja mä oon tänään ihan pikkujoulutunnelmissa, nimittäin kattokaa kuka täällä on. Ihan kohta comebackin tekevä Pasi Tuominen eli Beefy. Moi. Pasi, sun 4 stadion keikkaa myytiin loppuun alle tunnissa. Miltä tuntuu? No, mulla on tosi nöyrä olo, että kiva, että mua on kaivattu. Paluukeikan lisäksi sulta on myös tulos uusi levy. Joo, eka sinkku on jo ulkona. Bodattu mut yksin, featuring Santeri Edelweiss. Ottakaa haltuun. Jep, sun uudet biisit on siis ihan tosi diippejä. Tuntuu, että sä oot käynyt jossain niinku tosi syvällä ja sit sä haluat jakaa sen koko maailman kans, vaikka se on sulle itelle tosi rankkaa, niin siitä tulee ihan tosi kiitollinen olo. Thanks, toi koskettaa. Hei, haluaisit sä lähettää mun katsojille nyt jotain jouluterveisiä? Joo, muistakaa mistä tuutte. Mä tuun Nakkilasta. Hyvää joulua. Hyvää joulua! Word up, y'all!